Yksi kysymys, mitä mä ihmettelen kovasti, on tämä Ahvenanmaan asia, että miksi Stubb kiertelee ja kaartelee tämän Ahvenanmaan demilitarisaation kanssa. Että hän puhuu Pariisin rauhansopimuksesta, että siinä on niin monta osapuolta, jotka on ollut tekemässä tätä. Ja ne on kaikki NATO-maita, jotka on ollut tekemässä. Ei heillä ole mitään sitä vastaan. Ja hän ilmoittaa, että Ruotsi on sitä mieltä. Mä en tiedä, millä mandaatilla hän puhuu, että Ruotsi on sitä mieltä, että Ahvenanmaan demilitarisaatiota ei pidä poistaa. Että sitäkin lausuntoa mä ihmettelen. Että mun mielestä se pitäisi poistaa ja se konsulaatti pitäisi sulkea siellä.